No niin, pitkästä aikaa morjesta vaan kaikille ja tervetuloa tämänkertaisen kesäisen videon pariin. Juhannus meni, että heilahti ja kesä jatkuu, kohta heinäkuu kääntyy tämän viikon lopulla ja tosiaan niin kesä on valloillaan maakunnassa. Linnut vain laulavat ja aurinko paistaa, ukkoskuuroja luvattu ja mikä sen mukavempaa kuin pientä sadetta ja nurmikon kasvua. Joo, tuli tosiaan nyt tänne Liperiin poikkeamaan maakuntakierrokselle pitkästä aikaa taas. Ja ajattelin, että kuvaan tämmöisen pienen videon pitkästä aikaa, kun ei ole noita videota paljon tullut. Ja että mitä tässä on oikein tapahtunut. Tässä ei hirveästi ole mitään siis ihmeellistä tapahtunut, mutta kuitenkin tämmöistä kesäistä meininkiä ajattelin välittää juuri sinulle täältä Pohjois-Karjalasta. Tosiaan retrolla on liikenteessä täällä ja täällä on tämmönen urpex-mökki, vanha hapannu urpex-mökki ja ajattelin, että käyn kahtomassa mitä tänne kuuluu. Tää on olen täällä varmaan ensimmäisen kerran käynyt jo silloin vuosia sitten. Täällähän ei ole mitään tapahtunut, nää on ihan täysin hylättynä täällä erään firman vanhoja varastoja silloin, kun tämä alue on ollut, tässä on semmoinen asutusalue, mikä on myös hylätty, mutta niihin taloihin tai mihinkään rakennuksiin, vajoihin ei pääse ollenkaan, niin nämä on jäänyt sitten tänne ja tässä on ollut jonkinlainen varastotila ennen vanhaan. Romua näyttää olevan joka lähtöön. Siinä on vanhoja radiaattoreita. Tuossa on vähän uudempaa purmoa, taitaa olla saunan lauteet. Nyt kuvaus jatkuu, eli tosissaan tämmönen vanha urpex-paikka täällä metsän siimeksessä. Sähköjä ei maha enää tulla tänne. Täällä on tällainen huone. Täällä on ollut niin sanottu paja ilmeisesti. Jonkin sortin paja, täällä on ihan lattia kaivokin ja rikottu on jo aikapäiviä sitten paikat. Tämän näköinen paikka. Tämän näköinen paikka, joo. Tosiaan, niin vaikka on kesä, niin joutuu käyttämään valoa, kun vaan täällä nyt valo saa yötä päivää, mutta kuitenkin. Täällä on vanhoja sammutuskaappeja. Kattotikkaatkin löytyy. Onkohan ne tullut katolta alas? Onko täällä linnunpesässä munia? Ei maha olla vanhoja linnunpesiä. Joo, tosissaan ei ole tullut kuvattua videoita nyt vähän aikaa. Siitä on pitkä aika. Tostakin pääsee pihalle. Pitkä aika, kun on tullut videoita kuvattua. Ja ajattelin, että kuvataan nyt yksi video sitten tälleen tänä kesänä. Tässä nyt, kun ollaan retken päällä. Maakuntaa kierrän ajan, kahtelen ihmisiä ja maisemia ja nautin tästä kesäisestä olosta. Mikähän se tämä laite on ollut? X-laite, osakeyhtiö Lahti. Mielenkiintoinen laite. Y-laite, osakeyhtiö Lahti. Onko tämä ollut joku kompura? Imusuodatin yksikkö. Onko tämä joku kompura? Tuossa on ihan selvästi moottori ja hihnavetokin ja se on jotain ilmaa syöttänyt. Täällä on sitten jonkinlainen varoventtiilikin näköjään ilmeisesti ehkä. Tai joku vesipumppu, mikähän tämä on ollut. Tuossa on ainakin kunnon lemmari. Joo. Tosiaan niin tämmöinen pieni video täältä meiltä päin. Oho! Oho, mennään meikäläinen lähtee ihan muille maille. Joo, tosissaan juhannus meni ihan kivasti. Ei oikeastaan ollut mitään ihmeempää. Tossa sato vettä koko juhannuksen, siis ihan koko juhannuksen. Juhannusaatosta alkoi aamusta se sade ja se sato niin kuin juhannuspäivä iltaa. Nyt on yksi välipäivä tässä välissä. Huomenna taas on ukkosta luvattu ja
sillä lailla pystyy niinku pikkasen kuitenkin retroilemaan täällä maakunnassa ja kuvailemaan tämmösiä jonninjoutavia videoita. Tää on tosiaan ihan täysin urpeks tuota. Pitäisikö käydä kahtomassa noita mökkejä tuossa lähellä, mitä on? Saiskohan niistä mitään vilmiä aikaiseksi? Mulla on tässä aurinkolasit ainoastaan ja kauppakassi mukana, niin näillähän sitä pärjättää. Katsotaanhan olisikohan tässä semmonen sauma, että tuo kyllä on itikoita, ja sit jos ei ole itikoita, niin on kaiken maailman ötököitä, ja sit jos ei ole niitäkään, niin sit on ainakin paarmoja, että aina on jotakin kavereita täällä. No, metsän keskellä. Nythän se on tosissaan lupsakkakeli tässä ajaa, kun ei ole kyllä huolta häivää huomisesta, kun kesä on täällä taas. Aurinko paistaa ja linnut laulavat ympäri maakuntia. Ja on lämmintä tosiaan, ihan teepaita keli, että kyllä tässä nyt kelepaa tuota maisemia katella. Siinäkin on joku vanha kylätty rakennus. Se on tosissaan useampi näitä taloja. Nämä on tämmösiä niin kuin NS rintamamies-tyyppisiä paritaloja. Siinä on kaksi asuntoa per talo. Näitähän oli ennen vanhaan. Mä en tarkkaan tiedä, mihinkä nämä nyt liittyy. Onko nämä sitten ollut niin kuin nämä on ilmeisesti suojeltuja, kun nämä on näin hyvällä hoidolla. Tänne ei tosiaan sisään pääse. Ja sitten jos ikkuna on rikki, niin se on korjattu. Jokaisessa on ollut paskahuussi pihalla ja pieni liiteri ja varasto. Siinä on kaksi perhettä asunut niin kuin tässä tämmöisessäkin talossa. Käyn vasta tässä katsomassa ihan joutassaan. Mutta se on jännä, että tämä on ihan niin kuin, ei täällä sähköjä mitään ole. Ja ihan on niin kuin hylättynä nämä kaikki tänne. Että nämä vaan on jäänyt. Tämä taitaa olla vähän uudempi varasto. En tiedä minnekähän tämä menee. Tämä tie en varmaan tuonne lähde, kun e-karttaa nyt on tässä mukana. Joo. Semmosta. Katellaanhan tästä vähän tarkemmin näitä. Ihan kivan näköisiä mökkejähän nämä on, mutta kyllähän näissä taittaa ne omat ongelmansa olla. Ja sit jos ei ihan väärin muista, niin näissä vanhoissa just tämän tyyppisissä rakennuksissa, niin siellä on niinku vintin käyntikin tästä pihalta. Ja sit on ollut tosiaan paskahuussi ja liiteri pihalla, niin niissä on aika paljon taitaa olla hiekkaa eristeenä väliseinissä ja alapohjassa ja yläpohjassa ja tietysti missä. Mennäänkö täältä vaikka? Niin se on sitä klassista 50-lukulaista rakennusta. Joku on joskus vähän ikkunoita rikkonut. On nää sille ihan hyvällä hoidolla kuitenkin tässä, että tällä pahempia ei ole sattunut. Jonkun mökki tässä varmaan on käytössä oleva ihan todennäköisesti. Tässä on nimittäin aika hyvä lampi. Lampi ihan hyvä. Oman lammen rannalla, mikäpä sen parempaa. Ja rillauspaikkakin on siinä. Kyllä nämä on aika, tossakin tuo peltikatto on ihan hirveän hyvä olo. Nämä katot on vielä kunnossa kyllä, että jotain positiivista. Tuolla on mennyt katto taas tuossa varastosta rikki. Rikki ja. Tämmösiä vanhoja rakennuksia. Rakennuksia täällä maakunnassa. Siinäkin on hyvän näköinen katto, että kattohan se on se kaikista tärkein. Se ei kauaa kestä, jos katto vuotaa, niin semmoista. Siinä on tosiaan lampi tuossa ihan vieressä ja ei siinä taida olla kuin tuo yksi mökki vaan, että yksi oikeudella. Tässä tuleekin seuraavana tulee aika moni ylämäki. Katsotaan, riittääkö tässä laitteessa tehot tähän hommaan. Alaspäin minä tulin jarruttamalla, mutta päästäänkö enää ylös, niin se on eri asia. Painettahan kaasua vähän enemmän. Ehkä. Voi olla, että kyykkää tää retro. Se nimittäin, jos pitkään rasittaa tälleen niin kuin liian paljon, niin se saattaa jostakin syystä saada liikkaa tai liian vähän bensaa, niin se ei oikein tykkää siitä.
Täällähän on lisää historiallisia rakennuksia. Tässä on sellainen tilanne, että täällä on ammattiopisto Luovi tällä hetkellä ja täällä on tosiaan tätä rakennuskantaa ihan enemmänkin. Siinä on sellainen tilanne, että nämä paikat nämä on ilmeisesti myynnissä, että joku miljonääri voisi perustaa tänne jonkun sellaisen oman tämän Luovin paikalle jonkun oman bisneksen ja alkaa valmistamaan vaikka Kiinan maalle vientiin. Täällä on tosiaan paljon tätä lääniä. Tämä on ilmeisesti ollut ennen vanhaa, niin siis ammattikoulun oppilaitoshan tässä on ollut ja on vieläkin tämä Luovi toistaiseksi. Ja Luovi muuttaa pois ja rakennukset menee nyt myyntiin. Nämä on kaikki suojeltuja taloja. Ja sitten tuossa näkyy eessä toi niin sanottu Norjan talo. Eli ilmeisesti norjalaiset on sen rakentanut ja se on ollut ennen vanhaa, niin keuhkotautiparantola. Eli tämä on semmoinen, että tämä on hyvin säilynyt. Ihmeen pienet ikkunat siinä kyllä on, kun katsoo. Tämä on kuin vankiselli tuossa. Täytyy ihmetellä. Tossakin on varmaan tehty silleen, että toi on niin kuin kalkilla vedetty tämä miljöö, ulkojulkisivu, että se on vaan rapattu kalkkia päälle, mutta kalkkihan kestää. Ei ole valkoista maalia, ei maha olla. Että hyvin on niin kuin vankisellin näköinen paikka. Joo, täällä sitä ollaan kahtelemassa näitä paikkoja. Tosiaan Luovi muuttaa täältä ensi vuonna pois ilmeisesti, jos se nyt valmistuu Joensuuhun aikanaan se uusi koulu. Ja sitten nämä jää niin kuin kokonaan tyhjille, jos näihin ei löydy ketään, kuka alkaa täällä yrittämään. Nyt täytyy painaa jarrua ihan urakalla, että päästään tänne. Ja vähän tässä kahtomassa Norjan talo 23. Tämä on tosiaan ilmeisesti ollut ennen vanhaan ihan siis keuhkotautiparantola silloin sinä aikana, kun oli tuberkuloosia paljon. Niin silloin tämä rakennettiin, koska tästähän on hienot maisemat siis tonne. Kato, on siinäkin ikkuna vedetty rikki, mutta on levytetty kuitenkin. Hirveästi on käpyjä tässä. Joo. Ja teillä jotain toimintaa on, kun teillä ajetaan teillä on niin kuin paikat on ylläpidetty ihan hyvin. Semmonen on Norjan talo. Katsotaan, minkälainen se on 5 vuoden päästä. Onko samassa kunnossa vai onko se ihan urpeksi? Sitä ei osaa sanoa vielä. Ajellaan tästä sitten tuonne alaspäin. Kuvataan niitäkin vähän. Siitä löytyy muun muassa Liperin ainut uimahalli. Hohojakkaa. Täällä on ihan hienot. Siinä on toinenkin lampi. Hienot maisemat. Täällä olisi kiva asustella tämmöisessä rinteen harjun päällä. Tästä halvalla kämppiä ostamaan. En tiedä. Hakkeellahan ne lämmittää näitä, että siinä on vasemmalla uimahalli. Ja sitten on tää päärakennus. Taitaa olla eläinlääkärikin nykyään. Ja sitten siinäkin näkyy vanhaa rakennuskantaa, paritaloa. Että siinä on ollut asuntoja ihan enemmänkin. Joo. Semmosta se on. Semmosta hommaa. Tosissaan tässä on nyt tää niin sanottu päärakennus, eli kaikkihan täällä nyt on lomalla ja mietin, onkohan se uimahallikaan nyt mitenkä sitten auki, mutta tämmönen pieni video täältä maakunnan syövereistä. Joo, siellä näkyy tuo hakelaitos, lämpölaitos tuolla vasemmalla. Kaikki paikat on tyhjää täynnä. Kyllä, eläinlääkäri, uimahalli ja Luovi. Sillähän sitä pärjää aika pitkälle. Yksi ihminen. Joo, tosissaan lähdin vähän maakuntakierrokselle tässä pitkästä aikaa ja retrolla ratsastella on hyvää tässä ajella ja katella kaikessa rauhassa tätä maailman meininkiä, että mä en miksikään mennyt. Ja tässä on stoppimerkki.
Mutta minä lähden Kuopion tielle tästä, niin toivotan oikein hyvää kesää kaikille katsojille. Voikaa hyvin, nauttikaa ajasta, nauttikaa videoista, mitä ihmiset teille tarjoilee. Ja palataan asiaa taas seuraavassa jaksossa. Me pistän nyt kännykän pistän nytten tonne, kun ei ole meinaa liivejä käytössä, kun liivit on liian pienet ja ei ole uusia löytynyt vielä, niin joutuu ajelemaan ihan ilman. Ja lähden tästä nyt Outokumpuun seuraavana ja sen jälkeen sitten sieltä varmaankin Masalaa kohti. Tämä oli tämmöinen pieni video täältä maakunnan kesästä Pohjois-Karjalasta, että aurinko paistaa ja linnut laulaa.